Kiitos Oulun seudun suurriistakoirille ja laikajärjestölle, että on saanut kunnian tulla arvoottelun ylituomariksi. Minä olen Mika Tolonen Ristijärveltä ja harrastanut puhasrotuisia koiria 30 vuotta. Harmaavärisiä koiria molempia. Ja aikaisemmin oli sekarotuisia kotona, se on sieltä asti metästys lähtenyt. Ja 96 vuodesta ei ollut palkintatuomarikortti, 2006 vuonna sai ylituomarioikeudet ja siitä se on harrastus mennyt ja on ollut onni olla tuolla maastotuomarina, niin joka rodusta mitä meillä on hirveän haukkuvia koiria, pystykorvaisia koiria, niin on saanut kirjoittaa huipputuloksia siellä metässä ja nähnyt tosi hyviä koiria rodusta riippumatta. Se on harrastuksen rikkaus ja kotiväkiä se mahdollistaa sen, että näitä voi harrastaa, pitäisi metästää ja itse kilpailla ja käydä kokeissa. Nämä on mukavia tapahtumia ja tehdään huomennakin siitä semmoinen tapahtuma, että se on reilu ja käydään vähän huomista päivää läpi. Siinä ei ole mitään erikoista, mutta lähdetään käymään sitä läpi. Niin huomenna kun te löysitte koiran hakemaan, niin hakuaika alkaa kulua kello 8, mutta varmasti päivänäkköä on, kun kelloa on siirretty, niin tunti menee 6 oli aamulla. Joo, 6 aamulla. Niin kun lähdette, niin tunti on maastossa, niin tehän kerkeette ennemmin. Ja koiran saatte löysätä silloin, kun alkaa nähdä papereita täyttää ilman keinovalvontaa. Sitä en tiedä kannattaako se löysätä, mutta se on koiraohjaaja asia. Pimeys tulee kello 17, se katsottiin nytkin, niin silloin ei varmasti enää näe täyttää lappuja ilman keinovalvontaa. Sitten löysätkää koira hakemaan. Testatkaa tottelevaisuus siinä aluksi. 100 metriä reilu, kunhan se menee, se tulee sieltä kutsumalla pois. Kutsumistyylillä ei ole väliä. Miten te kututte, onko se kytkettävissä. Saatte te kuhtosen pidemmältä lenkiltä pois. Ja sitten seuratkaa tarkoituksenmukaisuutta sitä haosta, ettekä löysää liian lähelle 500 metriä vähintään nuolukiviin ja peltoihin matkaa, että siitä ei tule koiran avustamista. Jos on semmoinen todettu, niitä on tullut, niin se on vähintään 2 pisteen vähennystehokkuudesta ja haosta vähennetään pisteitä. Mutta sitten katsokaa miten se kulukoo, meneekö se teitä se koira. Sehän ei ole ollenkaan paha, vaikka se kulukoo, jos se käyttää sen tarkoituksen mukaisesti. Nopeampihan silloin tietä mennä ehtimään, jos se sieltä hyppää mehtään ja löytää ne hirvet. Mutta jos se on toistuvata, niin huomioikaa se siinä haossa. Annatte hakea 60 minuuttia rauhassa, että saatte arvosteltua sen. Hyvästi se on tärkeä osuus, sillä sitä nyt käydään läpi. Ja se on kiitettävä nopea, se on 6 kilometriä tunnissa, minuuttia 100 metriä. Toki koirat menee sen paljon nopeammin, mutta se on minimi siihen kiitettävään nopeuteen. Sitten jos joudutte noutamaan sen koiran, niin se on 7 pisteen lenkki, mutta se ei ole automaatti 7 pisteen lenkki, että onko se ollut se lenkki minkälainen ja mistä se on haettu, mutta se on maksimipistemäärä. Ja sitten löytölenkki huomioidaan haun arvostelussa ainoastaan, jos ei ole alla jo kun 1 lenkki ja sitten se löytölenkki on parempi, mitä se ensimmäinen lenkki, niin silloin se huomioidaan siinä haun pisteytyksessä. Muun riistan seuraaminen, kirjatkaa se sinne ylös, samoin kuin se paskalenkki, laittakaa ylös siihen hakutaulukkoon, mutta se paskalenkki, jos te sulutte, niin se ei ole hakulenkki, mutta laittakaa ylös, että se näkyy sieltä. Että jos ulkopuolinen katsoo korttia, niin se ymmärtää mitä silloin tapahtuu. Niin muuta riistaa se siellä ehtii, niin kirjatkaa ylös ne lenkit ja kirjoittakaa, siinä on tilaa siinä kortissa, että mitä silloin tapahtuu. Jos siellä on vain 1 lenkki, se ei vaikuta pisteytykseen, mutta jos siellä on koko päivä sitä muurista seuraamista ja hirveä ei löydy, niin silloin haku on 4 pistettä. Se on sääntökirja, se on uusi tulkinta, se ei ole suoraan sääntökirjassa, mutta siitä on tullut tulkinta sitä asiasta tuolla ylituomarikoulutuksessa. Ja kiitettävissä pisteissä on täytettävä sekä matka että etäisyys. Sitten löytötehokkuus. Seuratkaa sitä asiaa, minkälaisen matka se kulukoo, millä etäisyydellä se on ryhmästä se koira tai se hirvi, kun se löytyy.
että käypikö se pitkän lenkin ja tullaan viereen haukkumaan. Olisiko ollut mahdollista löytää se aikaisemmin? Kahtokaa se tarkasti tuuli ja muut olosuhteet, että sehän voi mennä väärässä tuulessa läheltä niistä hirvistä ohi, jos ne jäljet sille makuupaikalle ei mene siitä, mistä se koira menee. Ja hiljainen löytö, se on enintään 8 pistettä, mutta se pitää todeta varmasti, jos sen kirjaatte. Mutta niitähän sattuu, niitä hiljaisia löytöjä. Toteatte sen, käytte kahtomassa jäljet, mistä se on löytynyt, mistä te epäilette, että se, jos sieltä ei kuulu mitään, mutta se pitää olla se toteaminen varma. Mitä epävarmuuksia ei sinne lappuun kirjoita. Ja sitten löytöhaukku, 90 minuuttia on täys löytöhaukku, niin laitetaan viimeistään 120 minuutin kohdalla liikkeelle huomenna se hirvi, niin ei tule loppuerästä kiirettä. Voitte laittaa se aikaisemmin, niin siinä jääpi aikaa siinä loppuerästä. Sitä sitten voi haukuttaa niitä minuuttia siellä lopussa, mutta se ei sen pitempään haukuttaa. Ja sitten sääntökirjahan se löytöhaukon arvostelu on, ihan mennään sääntökirjan mukaan, koska tälle syksylle on niin arkoja ollut hirvet, että sitä ei joskus on arvoottelussa kiristetty sitä matkaa keskenään sopimalla, ei sääntöjä muuttamalla, mutta on sovittu joku tiukempi metriraja, miten pisteytetään, mutta siinä on kyllä tekemistä ollut nyt tämmöisenä petoaikana ihan tuo sääntökirjan mukaan. Niin. Ja jos se siirtyy, kun sääntökirja sanoo, että välitön siirtyminen puoli kilometriä, niin se on siirryttävä heti, kun se haukahtaa. Saman tien se lähtee ja menee puoli kilometriä, niin silloin löytöpaikka on siellä, mistä se aloittaa se haukka. Ja siitähän on se säde, se saapi 600 metriä liikkua, 600 metrin kohdalla löytöhaukku menee poikki. Mutta sehän jos siitä löytöpisteestä menee 600 metriä alle jääpi, palon vaan takaisin, niin sehän voi toisen 600 metriä mennä toisinpäin. Että se on iso se liikkuma siinä. Riippuu siitä, miten se hirvi liikkuu siinä löytöhaukussa. Ja maastokortissa on hyvä aputaulukko siellä alalajassa. Kirjatkaa se ajan tasalle, niin se on helppo katsoa siitä, sitten se rupeaa liikkumaan, niin te heti näette, mitä tulee pisteitä. Ja se sitten, siinä voi tulla semmoinenkin tilanne siinä löydössä, että se on ollut puoli tuntia paikallaan alle 200 metriä, se on 8 pistettä. Ja sitten jos se liikkuu sinne 600 metriin minuuttiin mukaan, niin se puottasi sitä pistettä, mutta ne pisteet, mitä se on tienannut löytöhaukusta, niin ne ei tipu sitä koiralta. Ja tarvittaessa löytöhaukku katsotaan sitten purkutilanteessa tutkasta, kun te tulette tuonne, niin jos siihen on tarvetta, niin se on hyvä näyttää sieltä, niin se nähdään silloin. Sitten haukkutyöskentelyn laatu, niin ampumatilasuudet varovasti. Käypi näkemättä se ensimmäinen 100 metriä alle, pystytte paikallistamaan sen hirven siitä, että missä se on, sitä ei ole silloin pakko nähdä. Ja sama jos se vaikka ensimmäisessä näette, niin toinen on hyväksyttävissä, kun menette paikallistamaan, että tiedätte missä se on, niin se käypi, mutta se on eräaikana ehdottomasti nähtävä se hirvi. Ja sitten taulukosta kaikki kriteerit pisteytykseen, niin kaikki on täytyttävä. Siellä on selvä taulukko, haukku, ajat, kiinteä haukku, mitä se vaatii, niin siihen laadun pisteyttämiseen. Sitten seuraaminen. Niin karkkohan voi johtua monesta syystä. Se lähtee itse vaikka löytöhaukusta. Siellä voi olla ulkopuolinen häiriö, te itse käytte sen antamassa. Niin siitä sitten matka mitataan. Ei linnuntietä eikä sillä tutkan mittarilla. Mittaatte pisteitä käyttää niitä mutkia, mitä se on tehnyt. Koska se on koiralle vääryys, kun se harvohirvi menee suoraan ja se tekee siellä mutkia ja sitten suoraan matka otatte, niin se on mittaamalla. Ja siinä on hyvä, sama kuin haussa, kun teillä on 2 tuomaria, niin hakumatka on hyvä mitata, jos toinen rupeaa heti tekemään. Laittaa sen laskurin päälle siitä ja rupeaa pisteet laittamaan, niin se on silloin valmiina. Niin sama tuossa seuraamisessa. Ja pisteet ja minimimatkat on täytettävä. Ja sitten pysäyttäminen, se on minimikarkkomatka on 100 metriä. Ja sitten pisteytykseen vaikuttava uusintahaukku, minimi on 10 minuuttia.
Ja siirtyvää, sitten kun jos se lähtee siirtymään, niin se uusinta haukku, sitten se kiinteytyy, niin siitä se pisin osuus on se uusinta haukku. Sitten jos se siirtyy vaikka 5 minuuttia mennään ja sitten pysähtyy, niin sitten se 30 siitä, niin se on se pisin osuus. Ja kokonaan siirtyvä uusinta haukku, että se ei pysähdy se kävelyä, niin se merkataan maastokorttiin ja arvostellaan alle 10 minuuttia. Ja sitten se siirtyvä haukku, siitä on aina ollut puhetta, että mitä se on. Siitähän on hyvä semmoinen nyrkkisääntö, kun se saapi noin paljon liikkua löytöhaukussa, niin sitä on aika yleisesti käytetty ja huomennakin sallitaan, kun se on syönnöksen omasta liikkumista, vauhti on 1-2 kilometriä ja matka ei etene. Jos se 200 metrin sisällä pysyy se uusinta haukku, niin se on kiinteä uusinta haukku. Ei sen tarvitse olla kuin kallio, ei se pysy siellä metästystilanteessa eikä muulloinkaan. Niin sitten se siirtyvä haukku, jos se selvästi te joudutte koko ajan kävelemään, se matka taittuu, se ei niin kuin pysähdy mihinkään. Että se, vaikka vauhti on hiljainen, mutta se mennään koko ajan. Että sitä rupeaa tulemaan puoli kilometriä yli, niin sitten kirjataan se siirtyvä haukku. Mutta siinä muutama se 200 metrin säteellä, kun se on se uusinta haukku, niin se on hyvin hyväksyttävä kiinteä haukku. Että siinä on se löytöhaukku hyvä esimerkki, kun se siinäkin saa liikkua, niin miksei se saa liikkua siinä uusinta haukussa, siinä kiinteässä haukussa. Ei se seiso kuin saatukki siellä. Ja sitten se pysäyttäminen kannattaa miettiä erään lopussa, kun se vaikuttaa pisteisiin, että mihin tilanteeseen se päättyy. Siitähän ei 10 tule muuta, kun se on oltava kiinteässä seisontahaukussa silloin, kun 300 minuuttia täynnä. Huomioikaa, miten karkotatte sen lopussa. Sitten haukkuaika. Tullaan suoraan taulukosta 220 minuuttia 10. Ja sitten haukun kuuluvuus. Siinä on, sitten muistakaa, se saa 80 minuutin leikkuri siinä haukkuajassa kiitettäviin pisteisiin. Ja se kuuluvuus testatkaa mahdollisimman kaukaa. Jalostusta varten se käykää niin kaukaa kuuntelemassa kuin te pystytte. Niin se, jossain on aina joku ero tehtävä, niin huomisessa kokkeessa, niin siinä on aina se minimi yleensä tullut se 2,1 kilometriä. Se on huomenna 9 pistettä ja siitä yli menevät matkat 10. Jos se kaikille passaa, se ei ole sääntöjen rikkomista, eikä, mutta siinä on semmoinen yksi kohta, kun se on monesti löytöhaukku, mutta se on kyllä nyt tämmöisenä aikana siitä tehdä, huono tehdä. Tiheys ja peittävyys, laskekaa heti löytöhaukussa ja useamman kertaa se eräaikana, minkälainen se on, muuttuuko se, jaksottaako se, siihen on hyvä aputaulukko myös sääntökirjassa. Katsotte minkälainen se on, miten se haukku muuttuu, kun te menette sinne haukulle, tihennääkö se, harventaako se, mitä se tekee. Ja monta kertaa laskette sen. Ja sitten tottelevaisuus, niin siellä on kirjassa hyvät ohjeet siihen. Ennen 150 saa 50 minuutin jälkeen. Ja se kertakutsu, ei se tarkoita, että sitä yhden kerran vihelletään, mutta se on siitä paikasta tultava, saa sitä kutsua useamman kertaa, mutta se on tultava. Ja se on oltava kytkettävissä, se on oltava kiinni se koira. Se ei riitä, että se käy metrin päässä. Niin se on oltava kiinni. Erän jälkeen 15 minuuttia aikaa kytkeä se koira pisteitä antavasti. Ja tunti aikaa sen jälkeen pyytää koiraa ja sitten tulla ryhmäkoe paikalle. Te voitte soittaa, onko täällä minkälainen tilanne, mutta ei ruveta ottamaan sitä yhtä ryhmää ja maastot on noin lähellä, mutta ei mihinkään vaaraan jätetä, että onko maasto-opas tai joku siellä, että voi jäädä. Ja soittamalla sitten, jos on semmoinen tilanne, mutta ehdottomasti tullaan sen tunti pyydetään koiraan, mutta ei sitä mihinkään vaaraan jätetä. Sitten katsotaan se tilanne, kun soitatte. Selvitetään se siitä. Sitten muita asioita vielä siihen, että kaikissa arvostelukohdissa on pistehaarukka, silloin 7, 8, 9, 10. Niin se on aina, siellä käytetään 8 ja 10. Kahtokaa kumpi, ei se ole automaatti, että se on ylempi. Siellä 9 ja 7 on harvoin käytettyjä numeroita siellä, että ne on samalla tavalla käytössä. Tutkan käytöstä, siellä ei ole huomenna punainen väri tai vastaava, että se haukku on aina siinä punaisella, niin siellä ei ole punainen, ruskea eikä ne värit, mistä se haukku ei erotu. Siellä on sinistä, keltaista, vihreätä, niin paljon eri sävyjä, että varmaan löytyy.
Ja haun aikana laittakaa maksimissaan päivitysväli 10 sekuntia, niin se ryhmä saa siellä seurata sen silloin. Siellä ei tapahdu mitään semmoista, jos se on kuulumattomissa, niin sen saatte toki panna tiheämmälle, mutta se on maksimi huomenna. Laittakaa se 10 sekuntia, niin se on kaikilla hyvä seurata ja kaikille tasapuolella. Työskentelyssä voi harventaa sen vaikka 20 sekuntiin, mutta nykyiset tutkija-akut riittää 1 vuorokauden tuommoisella päivitysvälillä. Omat paikat pidetään päällä, koiraohjaajat näkyy, eikä ollut heitä, että tuomarit ei näy. Tuomarit ei näy tuossa tapahtumaseuraaja. Mutta ne näkyy todennäköisesti näkyy tälle meille. porukalle. Niin, näin minä Joo, niin pidetään omat paikat päällä. Sitten vähän kevennyksenä haukkulaskurilla, ei temppuilla, ei panna liian tiukalle eikä liian löysälle. Annatte olla sen. Ja jos ryhmätuomari haluaa nähdä, voittehan te kahtoa sitä, miten, ja sovitte keskenään, että siitä ei tule mitään jälkipuheita. Ja olette yhtä mieltä asiassa. Tutkat sammutetaan vasta täällä purkutilanteessa. Ne on kaikki päällä siihen asti. Ja siinä ei sitten muutamia muita asioita, mutta onko nyt, ei enää tuohon kokeen kulkuun liittyviä, mutta onko kysyttävää? Ellei ole, niin sitten vielä löytöjen ilmoitus. Joo, eli siellä on, Otatko sinä? tuolla on minun puhelinnumeroni, tuonne löydät. Joo, siellä on eläinlääkärin numero, koepaikka, minun numero, kaikki mitä tarvitaan. Ja moneltako ruvetaan ottamaan koiria vastaan? 13. Niin, olisiko se yhdeltä semmonen hyvä, niin Ja silloin on ruokaa sauna ruokaa on valmiina. varmaan jo silloin. Ja sauna valmiina. Kyllä se huolehdit, että yhdeltä on ruoka täällä. Ja nyt jos on vielä Jonilla jotain lisättävää. Joo, yksi asia semmonen, että jos tuntuu, että se kiristää ja hermostuttaa, niin älkää missään nimessä purnatko oppaalle siellä. Purnatkaa minulle ja Mikalle tuolla kopissa sitten kun tuutte. Niin. Voit olla vain. Ja sitten lisäys vielä tuohon, kun odotettiin, niin se on tunnin sisällä täällä se yhden ryhmän ryhmätuomari, niin hänen kanssa katsotaan tuo hyvä katsoa tuo video. Tässä ei ole mitään sääntökirjan mukaan mennään, että ei ole muuta tarkennusta kuin se haukun kuuluvuus, niin se hänellekin menee tieto, niin ryhmät on tasapuolisessa asemassa. Ellei muuta, niin suoritetaan arvo.